Hei, iltapäivää, hyvä yleisö, tervetuloa musiikkitaloon nauttimaan tästä iltapäivän kahvio-konsertista. Mun nimi on Otto Nuorenne ja otan nyt lapun käteen, koska tässä piippaaminen on paljon jännittävämpää kuin soittaminen. Pianistina on Elina Alanko ja me ollaan molemmat musiikin teorian opiskelijoita täällä Sibelius Akatemiassa. Ja tuossa viime talvena me päätettiin, että teorian rinnalle halutaan vähän myös käytäntöä ja alettiin soittaa kamerimusiikkia. Alettiin etsiä kappaleita, jotka olisivat nimenomaan kamerimusiikkia eikä siis sellamusiikkia pianon säästyksellä. Ja kappaleiksi valikoitui sattuman kautta musiikkia kolmelta slaavilaiselta säveltäjältä, Lehos Janáčekilta, Vitalt Lutoslavskilta ja Antonín Dvořákilta, jotka edustaa kahta eri maata, mutta oikeastaan kolme eri kansakuntaa, koska vaikka Janáček ja Dvořák on molemmat nykymaailmassa tsekkiläisiä, niin Dvořák oli böömiläinen ja Janáček määriläinen ja Lutoslavski teki työnsä kommunistisessa Puolassa. Ja haluttiin tehdä tällainen konsertti, eli länsislaavilaista musiikkia kuullaan tänään. Hello and good afternoon and welcome to the Music Center for this afternoon cafe concert. My name is Otto Nuorenne and together with pianist Elina Alanko, we are both music theory students here at the Sibelius Academy. And last winter we wanted to bring some practice alongside the theory and decided to play some chamber music. And we looked for some pieces that are chamber music, so music for cello and piano, not just cello music with an accompaniment from the piano. And we picked three pieces from three Western Slavic composers, Lehos Janáček, Vítek Lutoslavský and Antonín Dvořák, who come from two countries but three nations, so to say, because even though Janáček and Dvořák are both Czech in today's world, Janáček is Moravian, or was Moravian, and Dvořák was Bohemian. So there's kind of cultural and artistic differences between the musics of these two nations, and Lutoslavský did his work in communist Poland. Ja ensimmäisenä kappaleena me soitetaan Lehos Janáčekin Pohádka, eli Satu, vuodelta 1910, joka on myöhäisromanttinen kappale, jossa kuullaan myös impressionistisia vaikutteita. Ja tässä kappaleessa on kolme osaa, ja me pyydetään, että aplodit, jos niitä mielestäni ansaitsemme, säästetään kolmen osan päätteeksi. So the first piece will be Pohádka, or The Tale, by Lehos Janáček. And this piece is in three movements, and we ask that you save the applause for after all three movements. So Pohádka by Lehos Janáček. Thank you.
Ranskikilta. Ja seuraava kappale on puolalaisen Witold Lutosławskin Grave vuodelta 1981. Ja me sävityksen ja musiikin teorian osastolla käsitellään paljon uutta musiikkia, modernia musiikkia ja nykymusiikkia. Ja usein sitä, siihen kohdistuu vahvoja asenteita ja monet ihmiset ei pidä siitä. Ja yksi kritiikeistä, mitä usein kuulee, on että se on abstraktia, että se ei kuvaa asioita, joita ihmiset voi kuvitella, toisin kuin vaikka tällainen satu, mikä äsken kuultiin, missä on helppo kuvitella kaikenlaisia metsän eläviä ja muita tsekkiläiseen kansallispuistoon. Mutta tämä Lutosławskin kappale on mun mielestä upea esimerkki siitä, että vaikka se ei niin kuin nimeltään tai idealtaan perustu tällaiselle maalaismaiselle kuvaavalle asialle, niin se on silti erittäin vahvaa ja ilmaisuvoimasta musiikkia. Ja saatte tietenkin päättää itse, oletteko samaa mieltä, mutta se kuullaan nyt seuraavaksi. So the previous piece was Pohatka, or The Fairy Tale by Leos Janáček. And the next one is Grave by Witold Lutosławski, the Polish composer from 1981. And we, in the Department of Composition and Music Theory, where we both study, we deal with modern music, contemporary music, new music a lot. And there's a lot of attitudes and opinions about contemporary music out there, and a common critique that I hear is that it's too abstract and it doesn't describe things in the same way that, for example, the previous piece did. But I think the following piece by Lutosławski is a great example of a piece that doesn't have any kind of it doesn't have a name that refers to some kind of fairy tale or painting, or it doesn't describe anything other than itself, but nevertheless it's extremely expressive and powerful music. So enjoy Grave by Witold Lutosławski.
Kiitos. Se on siis graave mitoitetusta askelta vuodelta 1981. Ja konsertin päättäjäksi ja eroavaksi minun on säästetty teille konsertin varhaisin ja selkeimmin romantiikan aikakautta edustava kappale Klit, eli Metsän rauha Antonín Dvořákilta, eli tältä böömiläiseltä, tsekkiläiseltä säveltäjältä. Se on alun perin sävelletty 1863 nelikätiselle pianolle osana sarjaa Je Šumavi, eli Šumavan kansallispuistosta, ja sovitettu sellolle ja pianolle vuonna 1883. Kiitos kun tulitte kuuntelemaan ja oikein hyvää tiistai-iltapäivän jatkoa. So the previous piece was Grave by Vito Futosovski from 1981. And after this thought-provoking piece, we saved a calmer dessert for you, the earliest piece of the concert and the most clearly romantic, as in from the romantic period, is Klit, or Silent Woods by Antonín Dvořák, originally composed for piano four hands as a part of the suite Je Šumavi from the Šumava National Park in 1863 and adapted for cello and piano in 1881. Thanks for joining us for this afternoon.